Ja se olisi hyvää kevättä. Pääsiäistä vietellään. Pääsiäislauantai nyt ja päästiin vihdoin viimein ottaa toi. Itse asiassa nyt ollaan Janin veneellä, niin lähdettiin vähän kurkkiin, miten toi hauki saatais haukea tossa. Ja onhan se kiva pitkästä aikaa päästä vähän ulkoilemaan tänne. Tuulta oli semmonen 1, 2, 3 metriä sekunnissa, niin aika hyvä keli. Pienihän se on. Se olisi Jani kausi avattu. Kausi avattu, joo. Vasta tohon. Semmonen. Ollaanko me lähellä nyt sitä paikkaa, missä me oltiin silloin, mistä me vedettiin sieltä ihan niinku... Joo, sitä saaren ympäriltähän me saatiin kaikki. Eikö tossahan se on joo. Tässähän me heiteltiin silloin paljon. Juu. Tää on kato ihan erinäköinen. Tää on vähän erinäköinen. Juu, keväällä kun... Sehän kato yksi vene on tuo matalassa. Joo. Ja Jani ottaa sieltä päivä toisen kala. Tää onko tää joku särki selästä kun... Kato. Kato. Nyt on pieni. Nyt on pieni. Joo, mut kala se on kuitenkin hei. Eikö me näitten takia tultu tänne? Niistä on isompi toi viehe kuin tuo kala. Jep. Ahnas peto. On se kala. On se kala, hyvä. Loistavaa. Es. Hyvä. Laitatko itse sormet suuhun? Se on etusorme, jos sä oot tonne väliin. Siitä purista kiinni. Siitä vaan. Hyvä. Noin. Hyvä. Mites Jani, mites talvi palveli? Kävit sä pilkillä kertaakaan? Ei tullut käytyä pilkillä, että kyllä siinä sen verran heikot jäät oli täällä Etelä-Suomessa, että ei oikein nyt innostanut sit lähteä kokeilemaan edes. Ja tätä kauden avausta on odotettu, että eihän nää kevät koskaan helppoja, kun hauet on tuo kutemassa ja muuta, mutta pääs testaan nyt laitteet. Toimii jotenkuten, äsken haki karttaa varmaan 5 minuuttia, mutta löytyi sieltä kuitenkin. Ja seuraavaksi en tiedä, otetaanko uusi haukireissu sitten kunnolla vai lähdetäänkö kuhaa kokeilemaan. Että... Niin, kuha voisi olla sitten. Nyt on tosiaan pääsiäislauantai ja tässä on vielä pyhäpäivin jäljellä, niin joo. Se voisi olla hyvä sit käydä sitä kuhaakin kokeilemaan tietysti. Tossa oli Facebookissa tuli paljon porukka laittaa kuvia, että on tullut isoa kuhaa nyt. Että... Onko Jani, jos sä lähdet ottaa kuhaa keväällä, niin onko siinä joku ero sit keskikesää tai syksyyn? Eihän siinä, kun ainakin alkaa sinne kutualueiden läheisyyksiin jo pikkuhiljaa hakeutumaan kanssa ja siellä on kutuaikaa, mutta onhan ne vähän eri paikoissa vielä. Niin, kyllä. Mikä se olisi, jos lähdetään hakemaan tavoite tälle kesällä, niin mikä olisi niinku semmonen, mikä kalalaji ja mikä yli? Onhan se 10 hauki veneeseen, niin kyllä se on se tavoite tälle vuodelle. Mut nyt kun me lähdetään sinne somehaukeen, niin se olisi niinku ensimmäinen kunnon mahdollisuus, kun heidellä oikeesti silloin. Niin, sinne pitää kyllä saada kortti täyteen toivottavasti silloin jo. Siellähän kun ei painolla ollut väliä, että se on pituus mikä ratkaisee, niin toivotaan, että kutu on ohi ainakin jo silloin kyllä pitäisi olla, mutta että hauki tankkaisi sit siinä sen jälkeen, että se olisi vielä matalassa rannan tuntumassa ja tavoitettavissa. Niin. Kyllä. Tosiaan somehauki on meidän seuraava, oliko se 9. päivä 5. vai 10. päivä 5? 9. vai 10, sen mä en muista ihan tarkkaan. Mutta silloin me lähdetään yrittää sitä haukea taas, niin kuin viime vuonna käytiin siellä 84 muistaakseni. Jokunen treenireissuhan tähän pitää ensin ottaa kyllä nyt. Viime vuonna otettiin yksi treenireissu ja jos tänä vuonna, no nyt ollaan samoilla paikoilla kuin viime vuoden kisassa ja todennäköisesti tähän tullaan vielä pari kertaa. En tiedä, kisakin ollaan täällä alueella sitten. Joo. Suht tuttui paikkoja kuitenkin, vaikka kotota ollaan aika pitkällä, mutta täällä ollaan pyöritty nyt viime ajat. Toki täällä on paljon muitakin, mutta on täällä kalojakin. Että... Joo. Hyvä. Mut tästä hei Jani, hyvä lähteä tulevaan kauteen. Yes. Ei mitään muuta kuin kireet siimoja. Vaikka yleensä noin löysiä. Tai sit jos on pohjassa, niin... Kireät naamat ja löysät siimat. Kyllä. No niin, nyt rupeaa olemaan päivä taputeltu. Rupeaa sen verran ripsiä vettäkin, että tässä on aika luovuttaa. Mutta 3 kalaa kaikille 3. Niin. Joo, jokainen sai kalan, niin saa
onnistunut päivä silloin. Kyllä. Nyt jo tosiaan alkaa vähän tuulee ja vettä sataa ja meillä on vielä sen verran ajomatkaa, että meillä on tosiaan päivä päättyy tähän paikkaan ja tästä lähdetään autolle ja kamat kasaan ja kotia kohti sitten. Kyllä. Ei mitään. Kiitos Jani kauden avauksesta, niin me nähdään taas maanantaina. Otetaan maanantaina sitten, katsotaan mitä tehdään, että lähdetäänkö haukikalaa vai otetaanko se kuhapäivä. Niin kyllä. Ei mitään. Hyvä, kiitos. Me palataan taas. Jes, moro.